näytä se hämähäkki juttu. Näytä se hämähäkki juttu kameralle. No mut pihisin ja mä pidin sen uudestaan. Tohon tulee hääm. Joo, Tsukikonissa ollaan. Meidän joku pervo, joka leikki alastomalla L:llä. Sitten Sasuke. Ja tää on Sanji, se on vähän ujo. Okei, no niin. Kädessäni on hämähäkki. Ei ole enää. No joo, Hinataki on täällä jossain, mutta Iruka Sensei! Sun kädellä oli naama, mut sä lätsäytit. Iruka Sensei! Näytä. Näytä sun käsiä. Voinko nähdä sun videon? Se vielä on. Sasuken vaatteet. Kuvaat sä? Joo. Anna Sasuke. Sasuke. Se on tuolla ihan takana. Miten se sinne päätyy? Tää on meidän alaston Sasuke, se on mallu. Ja sitä humputtaa. Ei mä teen tuolla. Ja sitten... täysi alaston. Hei mäkin tuun. Vai oliko se menossa jonnekin? Ei saa. Ei Mari! What? Voinko nähdä sen videon? Okei, ei sitten. Voinko nähdä sen videon sitä silleen? Mennä se niin hämää. Mutta mä tarviin Nean sitä. Mitä sä sanoit? Me viedään Nean ja ne mitä sä sanoit? Iruka Sensei! Eli mitä sä sanoit? Oi se nestä! Näytä hämähäkki tolle. Se Iruka Sensei! Hämähäkki sen! Irka! Pelottavaa! Mua pelottaa. Mitä tää on tuolla? Näillä. Tuolla jossain helvetissä. Ne piletää tuolla niin lujaa. Anna mäkin piletän. Ei saa. Tehdään. Kuusi jäsentä.